máscaras, é isso. Moro, kohta jo lähössä. Herra vetää vaan sikeitä. Se on nyt lauantai aamu ja nyt sitten pikainen pakkaus. Ja lähdetään ajelle puksuttelemaan tuonne Rovaniemen suuntaan. Aamupäivässä loppu jää vähän syötiin. Kämppäkin alkaa pikkuhiljaa siistiytyä. Nonniin. Siistiin kuntoon jäi vai mitä? Alles kaveri. Heippa ralla. Heippa ralla, mahtava saan. Onkin vähän pilvessä tänään. Mikäs meistä täällä on? Mihinkäs me mennään? Mihin me tultiin? Oho. Mikä siinä on? Joulupukki. Onko siinä joulupukki? Oho! Oho, siinä on tommosia lahjoja. Onpas tämä jännä paikka. Tänäänkö tulee?
Ollaankohan me täällä? Oi, ollaanko me semmosessa paikassa? Oh, oh. Pum! Että oot napaappi. Nyt oot siellä joulupukin maassa. Voi vitsit. Heippa hei. No terve. Kuulit sä? Täällä on joulupukki paikalla, kuule. Oho. Luulet sä niillä, että täällä jossa on joulupukki? Onkohan tää se joulupukin koti? Joo. Onko? Joo. Oi että. Oi, sinnekin pitää mennä. Joo. Oh. Tosi hieno paikka. Että. Nähdäänkö? Olisikohan se kotona täällä? Käyväs kattoo. Tähän vie, siis tää vetää. Joo. Siellä on lahjojakin pöydällä. No oudo. Lahjoja. No oudo. Nyt pitää vaihtaa kyllä toinen tuota, niin kamera iskenkin. Tää on nimittäin ihan pimeätä täällä. No niin, odotapa hetki. Tuleeko se ollut? Onkohan se täällä kotona? Onkohan se joulupukki kotona? Odotetaan tässä vuoro. Taitaa olla jouluihmisiä. Oo, se on äiti tullut. Oi, oi. Nipsu. Niila, hei. Toivottavasti tänne vielä. Käyväs tuolla kattoo vielä, mitä tuolla voisi olla. Käyväs kattoo, nähdäänkö me eläimiä. No niin, oh, ole. Oh, ai lehmiä, olisiko? Missä sinä oot? No hei, sä oot siellä kodassa. Grillikodassa. Vähän tuntuu, että eräälle tämä oli tämän lomamatkan kohokohta. Olihan se itsellekin ihan kiva käydä pukkia moikkaamassa keskellä kesää. Nyt käydään törsäämässä, ostetaan kotipizzat matkaevääksi. Ja tietenkin pitää saada sitten iso tuttia tuolle poitsulle kohta, niin eiköhän me tästä selvitä. Elikkä Rovaniemen kotipizza täältä tullaan. Ehkäpä mennään omalle mökille yöksi, aamuyöksi.
saadaan siellä nukkua pitkään ja sitten huomenna hilpastaan sitten se loppusiipu muutama tunti kotia. Tästä tuskin mitään valtavaa kuvattavaa enää tällä matkalla on. Jos tulee jotain, niin kuvataan, jos ei, niin tämän tyyppistä on tää reissu. Pidetään kuitenkin sitten loppupuheenvuorot sitten vielä lopuksi, että ynnätään tää reissu ja kokemukset yhteen, mutta vielä olisi semmonen melkein 7 tuntia nyt mökillekin matkaa. Et saadaan ilmeisesti joka säässä körötellä. Tässä on nyt kaunis hyvä keli, mutta jossain vaiheessa sitten rupeaa tulla Kajaanin paikkeilla viimeistään, niin paukkuu ukkoset ja sateet ja sitä piisaa sitten hyvin pitkälti loppumatka. Et näillä tänään, mutta jatketaan. Ranu on S-Market ja ison tuutin haku. Ne, jotka ihmettelette siellä, että miksi ette käyneet eläintarhassa, niin emme käyneet, koska se oli mennyt 6:00 kiinni jo. Ja kello on ton verran. Meidän moka. Eipä selvitä ajoissa tätä asiaa. Ei se mitään. Tullaan joku toinen kerta käymään sitten. Kattelee nallat ja ilvekset ja pelit. Nyt haetaan iso tuutti. Siellä on sade, jotenka päätettiin... Nyt on aika keittää kaffit. Kiva paikka. Kerkesikin mennä sitten taas. Se on Paltamo. Paltamon vaatetus ja Paltamon S-Marketti ja... Eipä oo tullut Paltamossa käyty. No nytpä on. Nytpä on. Tässä eikä mietitään, että jäähänkö mä autoon yöksi tähän välille vai työnnetäänkö mä kuiten niitä tonne mökille. Tässä olisi 3 tuntia 10 minuuttia vielä Baltia rallaa mökille. Savon muualle. Siinä olisi hyvä puoli se, että toi meidän pikkujätkä saisi sitten mökiläisellä ihan rauhassa vielä vähän aikaa jalotella. Sitten saataisiin ihan kunnon unet ja sitten vielä huomenna hän kerkee siellä sitten leikkimään ja jalottelemaan ennen sitä viimeistä rupistusta sitten sinne kotia. Sitten taas, jos me jäätäis tänne yöksi, niin taas semmoista pientä seikkailun jatkoa sitten tääkin ja voisi sitä huomenna ajella sitten aamusella sinne mökille ja vielä jalotella sielläkin. Sitten meillä on ongelma myös se, että meillä on nyt kaikki omaisuus mukana ja sitä on aika paljon. Kyllä me ehkä tähän saatais jotenkin kikkailtua tilaa. Mutta vähemmälläkin ehkä olisi pärjätty. Tää on taas tätä hommelia, mutta mennään sen mukaan. Katsotaan, että jos tuntuu hyvälle ajaa ja menee kivuttomasti, niin mennään mökselle. Jos rupeaa oikein niin kuin hyydyttää, niin isketään parkkiin johonkin ja nukutaan. Eihän siinä sen kummempaa tarvii ressata. Jos ei tällä reissulla nukuta autossa, niin mä veikkaan, että tänä kesänä tulee semmoinen reissu tehtyä. Ja meitä nimittäin molempia vähän niin kuin houkuttelisi harrastaa sellaista autoretkeilyä ja autossa nukkumista. Nyt vaan jotenkin jäi tuolla Norjan puolella nukkumatta, vaikka meinattiin, että sinne voisi jäädä. Mutta kun oli niin sairaan siis maisemat, yötön yö, sitten hyvä mökki kuitenkin, niin sitten oli kuitenkin niin kiva ajella sitten sen mökille. Niin ei ollut semmoista oikein semmoista niinku tarvetta jäädä sinne väkisin johonkin levikkeelle nukkumaan autoon. Mutta täällä alkaa semmoinen tarve olla kohta ehkä, mutta katsotaan nyt. Kajaani on nähty. Eiköhän lähdetä käymään Iisalmessa. Tästä paljon tunteroinen, niin ollaan Iisalmessa.
se olisi Iisalmi sitten jäämässä jonnekin tonne sivuun ja enää ei olisi oikeastaan voi sanoa, että loppukiri. Alle 2 tuntia enää matkaa tälle päivälle. Siitä on tonni. Miten ollaan tonni? Vähän reilu 1000 kilometriä tulee, jos päästään tuonne perille asti, niin tälle päivälle ajoit. Ihan hyvä siivu. Vielä jaksaa. Ei välttämättä enää kauhean hyvin näy, kun on aika myterrä keli, mutta siellä se jätkä vaan kalastelee tuolla takapenkillä, kun on nukkunut yhtään. Se on ihan alkumatkasta nukkuu hetken aikaa ja nyt se on tässä keikkunut vaan ja ei oo yhtään kiukutellut eikä napissut siellä, vaan ihan tyytyväisenä pelaillut tuossa omia pelejä. Kello on kohta 20:12. Ja jos me vielä 100 kilometriä selvitään, niin me ollaan tänään vedetty jo yli 1000 kilometriä autolla. Kova jätkä toi pikku jätkä. Vaikka itse kehunkin. Joo. Nyt ollaan sitten Kuopiossa. Tulee kyllä sykähdyttäviä oloja aina, kun tästä ohi harvakseltaan pääsee. Tää on minun kotikaupunki. Kotikaupunki ja paljon muistoja, paljon hyviä muistoja. Jos täällä olisi parempi keli, niin olisin varmasti ajellut pikkasen muuta reittejä kuin ohitusteitä ja Otaria Kuopion halki. Mutta ehkä kesäreissu tänne olisi paikallaan. Tulla hakemaan vähän kalakukkoa, jos ei muuta, ja käyvät fiilistelemässä pitkästä aikaa. Nyt matka jatkuu Kuopion halki. Otaria pitkin. Ei voi minkään. Hei. Täällä ollaan. Mitäs oli 1040 kilsaa tai jotain sitä luokkaa? Hilpastiin tänään. Välietappi oli Pukkilandiassa Rovaniemellä. Ja ei nyt sitten jääty mihinkään autoon, jos kun päätettiin, että tärätetään tänne. Ja tää oli ihan hyvä ratkaisu. Kylmä tää on tää mökki. Täällä ei peruslämpöä hirveästi ole, mutta me heitetään itsemme vaan makupussia tuohon sängyn päälle. Niin varmasti on ihan kiva siinä oikeastaan ja sitten huomenna kotimatka. Tehdäänkö me huomenna vasta se loppukaneetti koko reisusta? Joo. Tää päivä oli päivä 6. Päivä 6 tulee täyteen. Tässä ei ihan kauhean pitkä video tullut, kun oli vaan ajamista. Mutta ei se mitään. Tää oli tämmönen päivä ja meille iso siivu. Harvemmin tulee tuommoista 1000 kilsaa vetästyä samaan syssyyn. Nyt me syyvään, ehkä vähän juuaa ja sitten käydään nukkumaan. Öitä. Öitä. Vittu. Ei öitä. Öitä. Ai ei öitä vielä. Et sä halua vielä nukkumaan käydä? No ethän se kun vasta päästiin mökille. Niin. No, kyllä me jotenkin selvitään. Ehkä leikitään sitten vähän aikaa. Kello on vasta 20:01.